Tervetuloa kanavalle. Mulla onkin tässä erikoinen kattaus tänään. Eli mulla on täällä kaksi, yleensä on ollut Petteri Kallonen vieraana, mutta nyt mulla on täällä Marko Äijö, joka on ohjaaja, tuottaja, muusikko ja sitten näyttelijäominaisuudessa Petteri Kallonen. Tervetuloa molemmille. Are you listening? Damn. Morjes. Kiitti, morjes. Ja lähdetään tässä. Mulla on muutama kysymys enimmäkseen Markolle. Ja ensimmäinen kysymys, tämä on molemmille, että te taidatte tuntea toisenne jostain aiemmin. Mistä? Joo, no, ollaan me. Niin, no, sinä. En nyt ihan tarkalleen välttämättä vuotta muista, mutta olisiko joku pari vuotta sitten ollaan nähty Konalassa studiolla ja sitä ennen me oltiin tehty video mun kanavalle, missä mä olin haastatellut sua, tai en tiedä oliko järjestys oikea. Ja itse asiassa mä muistan, kun mä näin ekan kerran sut Konalassa, niin mä sain sulta tämän paidan silloin. Mä olin vähän isompi poika, mä olin isompi poika silloin ja oli vaan tämä L koko ajan. Sitten mä sanoin sulle, että hei, se tulee menee vielä mun päälle ja nyt se on tässä päällä. Ja se sopii hyvin tähän haastatteluun. Tämä näyttää lähes löysältä. Ysä mies. Ja oliko sulla, Marko, samanlaiset ajatukset sitten tästä ensimmäisestä tapaamisesta? No joo, ei se. Siis mähän olin koko sen salkkari, rantabaari, hässäkän sisällöstä vastaava tuottaja, niin ihmisiä on tullut ja mennyt paljon, mutta Petteri jäi jossain kohtaa mieleen ja tosiaan tehtiin hänen kanavalleen joku juttu ja Petteri hän teki roolia rantabaarissa nimenomaan, niin sieltä jäi mieleen, kun hän oli taksikuskina siinä, oliko muistaakseni toissa kesän tuotantokaudella, eli 2022, näin mä muistelen, no joo, whatever, mutta että sieltä me tunnetaan ja mitä tämä nyt on tällä alalla tämä tunteminen, mutta jos sä oot tehnyt duunia kimpassa ja homma on sujunut, niin silloinhan voidaan todeta, että we know each other. Just näin. Somehow. Kyllä, kyllä. Miten susta, Marko, tuli ohjaaja? Pystytkö sä lyhyesti kertomaan, että mikä tämä juttu on, tausta ohjaaja kautta sisällöntuottaja vai miten päin se järjestys meni? No se meni niin, että oi, oi, oi. Nyt lähtee kauas, täytyy vetää nopeasti. Sanotaanko niin että siitä lähtee, kun mä tajusin, että elokuvia on olemassa, eli about 10-vuotiaana, että mä tajusin, että ne oikeasti joku tekee niitä, ja ne on aika ihania, ja samaan aikaan sekosin popmusiikista, tästä on tosi kauan, 70-luvun alkupuolella, niin Varmaan silloin on tapahtunut se, että samaan aikaan kun alkoi kiinnostaa tytöt ja prätkät, niin alkoi kiinnostaa rockia ja leffat. Ja se on ollut se sama neliveto päällä näihin päiviin asti. Kasarin lopussa täytin 30 ja mietin, että pitäisiköhän ihmisen opiskellakin jotain, koska se koko kasari meni silleen aika lailla niin kuin savussa, humussa ja huurteessa ja hauskaa oli ja vauhtia ja vaarallisia tilanteita. Sitten mä mietin niitä leffoja ja ajattelin, että no helvetti, mä pyrin tuonne elokuvakouluun, kun tajusin, että Suomessa sellainenkin on. Ja pääsin sitten kerta yrittämällä sinne ja linja oli silloin siellä semmoinen, että periaatteessa me mentiin jollekin, kuka meni millekin linjalle, mutta kaikki teki kaikkea, eli meistä tuli kaikista. Mä sanoisin enemmänkin niin kuin filmmakers englannin mallilla kuin että olisi tullut aivan erityisesti ohjaajaa, leikkaajaa, kirjoittajaa tai tuottajaa. Ja näin pienillä markkinoilla se oli hyvää aikaa olla koulussa ja valmistua yleismiesjantuseksi tai yleisnaisjantuseksi, koska kumminkin niin duunimahdollisuuksia on aika rajoitetusti, niin semmoinen yleisneuvo edelleenkin kaikille, että ei kannata tuudittautua siihen, että Suomessa eläisi vain yhtä duunia tekemällä. Miettii meidän huippunäyttelijöitä, ne aika moni ohjaa leffoja tai teatteria siinä työnsä rinnalla, ja ne asiat ei millään tavalla niin kuin ole toisiltaan poissa, päinvastoin. Molemmat tukee, kaikki tämän alan ammatit tukee toisiaan. Eli mitä laveammin pystyy ottamaan sen hanskaan, niin sen parempi. Mulla oli onni käydä se
elokuvakorkeakoulu ja työllistyin tosi hyvin sitten että oikeastaan niin kuin aina on ollut duunia. Ja kaksi leffoissa ja sitten telkkarissa. Joo, tämä on ihan mielenkiintoinen juttu. Mä poikkean pikkusen käsikirjoituksessa, nimittäin sun taustalla siellä on, niin kuin mun yksi asiakas sanoi aikoinaan, niin mulla on toi mopo, mikä pitää suojata. Se on aika älä sano tota vehjettä mopoksi. Ei, kun hän sanoi, mä sanoin, että hän sanoi, että mennään toi mopo suojaamaan, siellä oli 1500 kuutioinen moottoripyörä. Mä sanoin, että eihän tämä mikään mopo on. No joo, on se nyt, hän sanoo vaan mopoksi sitä. Mutta siis mikä sulla on taustalla ja sulla on hirveästi kaikenlaisia tämmöisiä rock-moottoripyöräkuvia siellä, niin sä oot jossain studiossa. Joo, mun elämä. Se on koko sun elämä. Siellä taustalla. Rouva puuttuu ja tytär sieltä, mutta kaikki muu siellä on. Sähkökitarat ei ole tällä hetkellä täällä, ne on mun treenikämpillä. Mutta siis siinä on pyhistä pyhiin, mitä Japanin maalta on ikinä maailmalle lähtenyt. Kawasaki H2. Mekaanisella kompressorilla ahdettu ZH2, se on siinä. Okei, joo, selvä. Sekosin sen alkuperäismallista, joka oli pelkkä H2 vuonna 1972. Ajattelin, että on jonkun ulkoavaruudesta, kun vertasi niihin sen ajan brittipyöriin, jotka näytti lähinnä kulmikkailta, rumilta ja harmailta. Ja sitten tuli helmiäiseltä hohtavia avaruusaluksia Japanin maalta ja sillä tiellä ollaan. Välillä oli joku harrikkoharharetki, mutta kyllä se on aina H2 forever. Okei, joo. Miten sä päädyit sitten lopulta salattujen elämien salkkareiden pariin töihin? Mulla oli vaiheikas ja kivulias, että ne sanoisi tuskainen elokuvaura. Mä ensiksi pärjäsin tosi hyvin, kun tein tuotantopäällikkönä, apulaisohjaajana, linjatuottajana ja kuvauspäällikkönä duunia tuonne Ysärin puoliväliin asti. Työskentelin Mika Kaurismäen, Pirjo Honkasalon, Lauri Törhösen, oho, aika monen kovan aikalaisen kanssa. Ehkä paras yhteistyökumppani oli ruotsinkielinen Anders Engström, joka teki alkuun enemmän TV-sarjoja, mutta sitten on tehnyt leppoja ja erittäin menestyneen uran tuolla ulkomailla. Jörn Donnerin kautta työllistyin Andersille, mutta sitten mä erehdyin, perustin oman tuotantoyhtiön ja sen jälkeen alkoi, sanotaanko niin kuin, että rajoittamaton tuska. Se oli ihan hirveetä. Muutama hieno leffa, pari kertaa Presidentinlinnaan, jotain Jusseja, ei niistä omista leffoista, mutta ylipäätään se oli. Siis leffat oli onnistuneita, mutta se tekeminen aina liian vähällä rahoituksella, aina ajolähtö päällä tuotantokäyntiin. Mä vaan totesin, että ei ole meikäläisen hommaa, ei kiinnosta, en rakasta tätä niin paljon. Se tuhosi mun suhteen elokuvien katsomiseen pitkäksi aikaa. En mä pystynyt enää näkemään, menin leffateatteriin, enkä nähnyt enää mitään muuta kuin sen kaaoksen siinä kuvan ulkopuolella. Ja mietin, että kukakohan tuostakin on joutunut kantamaan vastuun. Sitten tuotin menestyneemmän leffani, käsikirjoitin sen myöskin ohjaaja Kaisa Rastimon kanssa puoliksi. Eli Heinähattu ja Viltti tuossa on ensimmäinen leffa, mikä siitä tehtiin. Ensi ilta oli 2002. Ja se oli niin helvetin menestynyt ja mä sain pidettyä sen tuotantoyhtiön vielä pystyssä, että sitten sen jälkeen multa kysyttiin, että huvittaisiko tulla tuottamaan niin kuin tosi isoa TV-sarjaa, eli Salattuja elämiä. Ja ei ne nyt ollut pelkät leffat, jotka sen mahdollisti, vaan mä olin tuottanut jo sitä ennen Neloselle Pulkkinen sketsisarjan ja Maikkarille muun muassa Benneret Benner, 18 kertaa tunti draamasarjan. Eli olin aika vahvois liemissä uitettu siihen mennessä. Ja sitten ajattelin, että kuukausipalkka, joka tulee ajallaan, ja mun ei tarvitse miettiä sekuntiakaan mitään hallinnollisia asioita. Mä vihaan sitä. Hyvä, että sain tämän Zoomin käyntiin. Mä pääsin koko uraani läpi tekemättä koko 30 vuoden tuottajauran aikana ainuttakaan Exceliä tai PowerPoint-esitystä. Keskityin puhtaasti sisältöön ja siitä kommunikoimiseen tilaajien ja tekijöiden kanssa. Ja suhteellisen ehinnahoin seisun tässä. No niin, sillä lailla. Hei, seuraava kysymys on, että
Onko sulla millaisia vinkkejä tai palautetta voit antaa esimerkiksi Petterille tai vastaaville näyttelemisen uran alkuvaiheessa oleville? Eli tyyliin, että mitä sä näet, onko Petterillä oikeanlaiset eväät ja näkökohdat niin kun lähtee tälle alalle oikein kunnolla? No tohon on niin monta vastausta, kun on vastaajaakin, mutta että jos mä ajattelen ihan puhtaasti niin kuin tuottajan ja isoista casting-prosesseista vastanneen tekijän näkökulmasta, niin Petterillä on erinomaiset valmiudet lähteä ihan mihin tahansa, alkaen siitä, että hän on päättänyt ruveta. Hän ei ole jäänyt jahkailemaan sinne kotinurkkiin, että kyllähän mäkin, mutta kun pitäisi ensin sitä ja pitäisi tehdä tätä. Jahkailemalla ei tapahdu mitään, kukaan ei tule ketään hakemaan kotoa, ei muuta kuin päälle vaan yrittää, ja sieltä se rupeaa sitten pikkuhiljaa se ura urkenemaan, niin kuin on nyt Petterinkin kohdalla jo nähty. Se kestää aikansa, siinä tulee takaiskuja, siinä tapahtuu mitä ihmeellisimpiä asioita, ja välillä tulee uskon puute, mutta sitten yksi kaunis päivä tulee taas semmoinen juttu, että ai helvetti, että on nastaa duunia. Miltäs toi Petteri kuulosti? Siis se tulee tommoisen kokeneen suusta, niin ei voi muuta kuin, niin kuin arvostaa ja olla iloinen tollaisesta palautteesta. Ja niin kuin mä oon sanonut, niin jos mennään 3 vuotta taaksepäin, niin ei mulla olisi, no 4 vuotta taaksepäin, niin ei mulla olisi ollut mitään niin kuin hajuakaan siitä, että mitä tänä päivänä on päässyt esimerkiksi jo tekemään. Et ei mua hirveästi silloin niin kuin kiinnostanut näyttelyteatteri tai jotain tällaista. Näin. Nyt on niitä hommia riittänyt. Ja siis niin kuin Marko tuossa sanoi, mä en ole semmoinen ihminen, ketä jää sinne kotiin ihmettelemään, että pitäisikö. Et kyllä mä koen, että olen aika hyvin ollut sillä hyökkäyskannalla ja tuonut omia juttujani esiin ja aion jatkossakin tuoda. Ja katsotaan, mihin ne rahket riittää. Välillä menee hyvin. Välillä joutuu odottamaan, mutta hei, tämä on mun mielestä maratoni eikä sprintti. Okei, joo. Hei, mennään Marko tähän sun hahmoon Skäpä. Jos mä nyt ihan oikein on tuolla googlettanut, niin sä olit siis tämmöinen roolinimi oli sulla salkkareissa sen lisäksi, että sä olit tuottaja ja ohjaaja, niin siis se näytteli jotain huoltomiestä tai vastaavaa, jonka nimi oli Skäpä, vai ymmärsikö? Mä näyttelin itseäni, ei se ollut huoltomies. Kyllä se oli ihan pesun kestävä prätkärokkari. Ja se rakentui niin, että sellainen hahmo joskus 10 vuotta sitten salkkareihin. Ja se kävi muistaakseni 1 tai 2 jaksossa esiintymässä ja veti umpijurissa ihan hirveän keikan Cafe Moosessa, ja siitä jäi aika legendaariset klipit pyörimään tuonne nettitodellisuuteen, nettiavaruuteen, YouTubeen, ja sitten itse asiassa nyt just tulee 5 vuotta siitä, kun päätettiin Easy Rider-leffan 50-vuotisjuhlan kunniaksi tehdä Skäbä ja Kari MC Taalasbiili prätkätallileffa. Ja siitä piti tulla niin kuin Easy Riderin kaltainen road movie, tai sellainenhan oli näiden herrojen suunnitelma, että vanhoilla 2-tahti Kawasakeilla, jotka myös täytti 50 vuotta samana vuonna, niin he lähtee vanhoilla 2-tahti Kawasakeilla vallottamaan Amerikkaa, mutta se on road movie, se on maailman ainoa road movie, jossa ei koskaan päästä tien päälle. Et siinä vaan tehdään ja korjataan ja vedetään keittoa, ja sitten lopulta vouti tulee ja hakee pyörät. Skäbä lähtee karkuun, mutta päätyi muistaakseni kiven sisään. Ja tässä tänä keväänä tehtiin comeback, kun mä päätin nyt kun tuli mahdolliseksi lopettaa toi palkkaduunin tekeminen, niin tehtiin semmoinen juttu käsikirjoittajien kanssa, että Skäbä tuli vielä kerran käväsemään Pihlajakadulla ja tehtiin niin sanotusti farewell-konsertti, eli meidän bändi oli siellä ihan oikeasti, ja siellä esitettiin sitten toki playbackinä telkkaria varten niin 3 jo tallennettua ja videoitua biisiä. Okei, joo. Mutta se ei ollut huoltomies, se oli kyllä kaikki, se oli oman elämänsä päällikkö. Joo, siellä oli semmoinen maininta jostain huoltomiehestä. Se on ollut sitten vielä paljon aikaisemmin, 2010 tai 2011,
me oltiin Valaisia Kaamasen kanssa, esitettiin huoltomiehiä, kun toi Jasmin Hamidin esittämä lääkäri silloin teetti remppaa kämppäänsä, niin muistaakseni mulla oli siinä ihan semmoinenkin repla, että palataan. Lähdettiin pekeniitten maalitynnyreiden kanssa, mutta toi on hassua, että ton kokoisetkin jutut sitten jää jonnekin tuonne pyörimään. Joo, kyllä. IMDb:stä löytyy, International Movie Databaseista löytyy semmoisia koulun harjoitustöitä, mitä mä en muistanut, että mä oon ollut mukana. Tai että se on tehty, mutta ne löytyy sieltä. Mä en tiedä, kuka sitä pitää yllä ja mistä se tieto on sinne kertynyt, mutta se on ihan hauska seikkailu käydä välillä kattoon, että mitäs mä tänään oon tehnyt. Joo, toi, mikä sut sai vaihtamaan, jos mä oikein oon ymmärtänyt, niin sun tää musiikki niin kun, nimike on Skäpä edelleenkin, ja tota, mikä se bändinimi on, ja mikä sut sai yleensä niin kun lähtemään niin kuin pelkästään niin sanotusti musiikin pariin? No, sieltä mä aloitin. Siis, että, niin kuin mä sanoin, niin, mä vaan katoin leffoja ja soitin bändissä ja ajoin prätkiä ja jahtasin tyttöjä. Ja sitten kävin välillä sen elokuvakoulun ja rupesin näihin hommiin. Se Skäbä on niin yksi yhteen minä itse, että niin kuin käsikirjoittajien pomo Teemu Salonen sanoi, että eihän näe mitään eroa siinä. Eli siis, no Skäbä on Skäbä, se on semmoinen nimi, sehän tarkoittaa vanha ukko, käppänä, moka, kämmi. Siis sehän ei ole mitään kauhean mairittelevaa, jos katsoo sitä tuolta slangisanakirjasta. Niin onko se ihan... Siinä on olemassa ihan määritteitä. Niin. Joo, onko se niinku ihan Hesan slangia tämä Skäpä? No ihan harvemmin sitä kukaan käyttää. Kyllä se, mä luulen, että se on identifioitunut aika lailla tähän meikäläisen hommaan nyt. Ja Skäpä Hard Rock Band on sen bändin nimi. Ja siinä on 4 ammattimuusikkoa ja sitten mä, joka en ole niinkään ammattimuusikko. Mutta mä oon ihan hyvä siinä, mitä mä teen. Mä teen biisit ja laulan ja ammattimiehet hoitaa sitten niin kuin niiden biisien varsinaisen tekemisen. Mut soitat myöskin? No mä soitan sen verran, että mä teen ne biisit. Onhan ne pakko pystyä soittamaan eteen. Mutta soitatko sä bändissä vai laulatko pelkästään? Laulan pelkästään. Okay. Saan nähdä jossain vaiheessa ehkä. Rupen vetämään taas komppikitaraan, mutta mä en ole siis solistinen muusikko missään tapauksessa. Se on ihan selkeästi ollut aina komppikitara ja laulu sieltä 70-luvulta lähtien. Okei, tässä vielä pari viimeistä kysymystä, niin milloin sinua tai sun bändiä kuulee livenä seuraavan kerran, tai onko jotain suunniteltu, onko kesäksi jotain tehty? No, tässähän kävi niin, että niin kuin nämä aina menee, että sitten kun kaikki meni, kaikki on putkessa ja syksyllä aloitettiin jo keikkailu, niin puolet bändistä, erittelemättä nyt ukkojen nimiä ja soittimia, niin puolet bändistä telo koipensa tuossa vuodenvaihteessa. Eli siellä toinen on edelleen vissiin puretaan kipsiä parasta aikaa ja toinen harjoittelee kävelemistä nyt. Eli kyllä se menee tuonne loppukesään tai jopa syksyyn. Me jouduttiin keväältä perumaan muutama keikka, koska what can you do? Miten mä luin, täällä oli tämmöinen Vihdin uutisissa, että Salkkarin tuottajan bändi Nummelaa Marko Äijö keskittyy täysillä musiikkiin, ja sitten, että onpas kiva tulla Anssi Kelan huudeille tänne näin musisoimaan. No Anssin tonteille, jumaliste, siinä oli haastetta. Joo. Tai kunnia, sieltähän hän on lähtöisin. Kyllä. Miten se keikka meni? Vaikeahan sitä on itse sanoa, miten se meni, mutta jengi tanssi ja hauskaa oli, eli oletan, että meni hyvin. Just, tuskin, kyllä. Mulla on itse tarpeeksi porukkaa, tuskin joivat tarpeeksi, mutta jos se oli vaikka 6-0 järjestäjälle, niin ehkä me päästään sinne uudestaan. Petterillä on joku kysymys. Joo, mulla oli semmoinen, niin kuin, mä en tiedä, ootko sä, Marko, jännittäjä ihminen, jos sä meet keikalle tai jos sä oot ollut näyttelemässä jossain aikoinaan, niin en tiedä, ootko sä jännittäjä, mutta mä voin sanoa henkisesti, että vaikka tässä on niin kuin koko kevät, kesä vedetty teatteri, joka kerta jännittää aivan törkeästi. Se on vähän semmoinen asia, että siihen kyllä tottuu, mutta millainen on sun suhtautuminen jännitykseen? Ootko sä jännittäjä ihminen ennen keikkaa? Mä oon ollut niin paljon
äänessä niin monessa foorumissa ja silloin elokuvakoulun aikaan Ysärin alussa niin harjoittelin jännittämistä ihan tarpeeksi, kun olin Kansallisteatterin Pohjanmaan näytelmässä esittämässä nurmoolaista Painiaa. Ei ollut montaa no niin. Repaa, mutta metakka oli aika moinen, millä piti tulla lavalle ja kormuuttaa Markku Maalismaata siinä, että sä täällä mun kihlattua morsionta kulettele. Niin ei mua jännitä. Siis jännittäisi varmaan, jos mä olisin paikalla, niin mä olen koko ajan liikkeessä. Eli se varmaan näkyy sillä tavoin, että kun pitää mennä yleisön eteen, niin mä oon mielellään yksin, mutta mä en mitään meditoi tai ole hiljaa, vaan mä niin käyn vaikka pomppimassa paikallani. Niinpä, juu joo. Semmoista jälkiturkkalaista fyysistä metodia, että ohjaa sen henkisen jännitteensä fyysiseen, ei rasitukseen, koska sitten se on taas too much, jos rääkkää itsensä, kun se laulaminen on aika fyysistä, mutta että ei siinä ole sitten, että jos ja kun on joutunut isoille yleisölle TV-ohjelmien lanseeraustilaisuuksissa kertomaan, vaikka nyt Rantabaarista, että kerropa lyhyesti tässä nyt 200 ihmiselle, jotka ovat toimittajia ja TV-vaikuttajia ja alan ihmisiä, niin kerro nopeasti, mistä siinä on kyse. Niin ei siinä voi kauheasti alahuuli väpättää, kun sanoo, että se on kuulkaa, tiettäkö, semmoinen sarja, missä entinen Melrose Place menee sänkyyn Love Island-porukan kanssa. Koska sulla on se yksi hetki aikaa niin kuin murtaa se jää. Että no mikä tämä nyt on ja salkkaripelle touhuu taas. Ihan sama oli ne salkkarileffat, että jos olisi yhtään jännittänyt ja kylmännyt, niin koskaan en olisi niitä pistänyt käyntiin niitä juttuja. Ei tietystikään, kyllä. Okei, hei, kiitoksia, että pääsit haastatteluun. Mulla on vielä tämmöinen loppu kysymys sulle, että onko sulla terveisiä sun faneille ja videon katsojille joko liittyen tähän sun musiikkimaailmaan tai Salattujen elämien katsomiseen? No en mä nyt enää salkkareista mitään sano siihen. Mä oon sanonut siitä niin paljon ja siellä on kuitenkin aina 1 000 000 katsojaa, että mä sanon, että kiitos tästä haastattelusta. Ja sitten ne, jotka tykkää suomenkielisestä aika reippaasta ja ronskisti sanotetusta rock'n'rollista, niin menkää Skäbä Hard Rock Band -kanavalle YouTubeen ja tilatkaa se, koska sinne tulee ihan kohta taas uutta biisiä. Entistä kovempaa. Kyllä, kyllä. Hei, oikein hyvä, että saatiin tämmöinen mukava haastattelu aikaiseksi. Ja nyt mä toivotan hyvää kevättä sinulle ja tsemppiä musiikin tekoon ja Petterille taas tsemppiä uusien haasteiden, eli kesäteatterin katsomisen kanssa. Ja katsojille kaiken kaikkiaan peukuttakaa, jos tykkäsitte, pistäkää kommenttia alle, että mitä te haluatte kuulla, onko teillä jotain kysyttävää, mä voin välittää sitten Markolle kysymyksiä tarpeen mukaan esimerkiksi ja niin edelleen. Kiitoksia molemmille, että olitte mukana tässä ja palataan erilaisiin asioihin piakkoin. Kiitos ja moi. Kiitos, morjes kaikille. Morjes.